Huh, mikä tähän ilmestyy? Mikä tää on? Huh! No niin, olisikohan tää nyt sitten kolmas eli viimeinen päivitys. Tää on se vähän halvempi, tai tää kyllä sen halvempi ollut, mutta tää on pikkasen laadukkaampi tää patja. Ja tää on pehmeämpi. Tää on vähän kovempi, niin tää lähtee nyt toiseen käyttöön muualle. Tää ehkä jää tänne. Joo! Tää lähtee nyt eteenpäin tämä. Ja tämä on just sopivan mittainen tähän, että tätä ei tarvi mitenkään lyhennellä. Petari vielä paikalleen, joo. Siinä on nyt varapatia. Toi menee vaikka maalle siihen yhteen huonoon sänkyyn. Joo! Tää tuntuu vähän paremmalta kuin tuo pelkkä vaahtomuovipatia. No niin, nyt kelpaa. Saksalaista laatutuotetta. Joo. Siinä on Laslon elämän ensimmäiset ostetut patiat.